Mitä vittuu? Aa, mä en oo sen asetta. Fuck, mä luulen, että mulla ei se Marse, mulla ei Spectre. No mä heitin se sulle. Joo. Mitä vittuu mä oon tekemässä? Mä olin mennyt tuossa B:lle. En mä tiedä. Sä olit niin confused siitä, että sulla ei ollutkaan asetta. Vähän joo. Spike planted. Oho. Vittu. Double down, zemper. Aha. Last player standing. I'll survive a dent or two. Can't say the same for you fragile humans. Gotta go! Let's get this done. Ryhmän pari kertaa tähän sakeen. Who's next? Oppi. Vittua! Ei saa mennä kyykkyy! Stop crouching, you fucking people! Very rude. Reloading. Welcome to my world. One enemy remaining. Spike down B. Oliko se Phantom? Ei se ollutkaan Phantom, se oli Vandal. Okei, no en mä sitä... No, voin mä senkin ottaa. Ne vaan osuu sillä mihinkään. Sulla on sillä parhaimmat statsit. Näyttäkin ampuu sillä kovin paljon. Sillä on aika hyvät statsit. Tää on se sama kuin, että jos mä oon viimeinen, niin sitten mä oon niin harvoin viimeinen, että on todennäköisempää, että mä voitan kuin, että mä häviin. Mä vandan liikaa. Mä käyn tästä niin harvoin, että todennäköisempää, että mä osun kuin, että mä en osu. Voi vittuo! Ai aalla. Ah, kiitos, kiitos. Ole hyvä. Toi niin pitäis tuossa mua selkää. Onks se toi laittanut trademarkkiin? Missä vittu se jaru on? Se on täällä, niitten spawnin. Vittu se meni kyykkyyn se perse! Sillä on spike. Sillä on spike, joo. Ooo, sakella on hieno. What? Missä se oli? Varmaan midis. Plantaan. 30 seconds left. Spike planted. Se varmaan näki mut vittu. Shut them down. Ei ollu siellä, missä vittu se tulee? Se on täällä se takana, mutta täällä toisessa reunassa. Vittuo! No on hyvä, että sä sen tapo. Joo. Koska mä kuulin sen toisen teleporttia siellä toisella puolella, niin kuin sinne päin, niin mä katsoin. Joo, se teleporttas vissiin kaksi kertaa. Joo, se laittoi kaksi fake teleporttia. Koska mä luulen, että se on se viimeinen fake teleport, minkä se käytti midiin. Tarvitsi aseen. Kiitos.
Mä yritän kattoo tän midin. Tapuolta. You want to play? Let's play. Oh shit. Ah, ja hallis kuuluu ääni. Tai sit se on Double Doors. Midis. Vittu! Rohkeasti metsi. Spike down, mid. Oho! Off your feet! Target dead. Missä kai toi chamber? Ah, mä näin chamber. Shutting them down. Ei vittu, mä en osunut siihen. Pakko lähtee ulta, ettei se saa. One enemy remaining. Spike down A. Missäkään se liikkuu. Mä en vittu kurkkaa se, kun mä näen, että se oli minis. 30 seconds left. Oi saatana. Tää oli niin vitu pelottavaa, kun mulla loppui se ulti, niin se saattaa olla se sen ulti. Tässä on hei Phantom, älä osta, tässä on Phantom Mass. Mä unohdin, että mulla oli Phantom. Pyssy ruusu sulle. Wii. Aika pelottavaa, jos se oli Stingeri onneksi. Mulla se olisi varmaan tappanut, mutta kun se on mulla kerran pää. Jep. Vittu, kun mä en osunut sillä puukolla. Mä olin menossa pussaa. Se varmaan teleporttaisi just, kun se varmaan näki sen mun puolella. Ajalla. Vaikuttaa aalta. Kyllä. Pommi maassa. Spike down A. Ah, tapas se! Ui, vähän nopeammin. Saapun vähän nopeammin, että mä olisin siellä. Mä hyppäsin just. Siellä on siellä niinku... Sä et nää pommia siitä, niin sit... Ai, sä et nää pommia sit, kun siinä on toi. Ai. Se pääs halleista tai nestin kautta. Spike planted. Sillä on varmaan oppi. Varmaan niillä on, niitä on kaksi elossa. One enemy remaining. Ai. Please stay alive. I hate me. Get ready. I go fast. Tekään se osti. Mulla ei ole fräkki. I can buy. Who needs what? Mikä rauni tää on, se ei tos rauni. Ja katsoisiko, kun noista haluu kunnon asioon? Ei ne haluu. Siis niillä on kyllä kunnon... No joo, tuota helvetta. No ei niinkin loo. Heillä on vittu 5 000 ja se ei osta kunnon asetta. Jep. Eikä shieldii. Tänne tulee hirveetä kyytiä. Sä Viper 101, Breach 101. Your duty is not over. Suppressing. Ei oo enää tää. Taistoon. Äsköhän ei oo läpi hallist. Päällä. Aika vitun vaarallis. Teleporttas toi. Ai se teleporttas.
Mä pystyn kattoo se saakeen, se on niitten spawnin suunnassa. Me ei vaan... Ei me varmaan heitä. Mä käyn nappaa. Vaan varmistaa, että toi saake ei pääse pois. Fuck! Kuinka kauas sä jät juosta? Ei, toi sai sen. Joo, mä en tiedä mikä sillä oli, mikä ehkä sillä oli. Ei vittu, niillä on paljon rahaa. Vittiks me tulla tää? Se menee tohon, niin mä menen kattoo kyllä sit tän long hallin. No vittu, meneekö siihen? Who's next? Aha, Jorui. Pulti kävi täällä. Ja toi... Breach heittyy tänne eläkakkaan. Ah! Herran jumala! Oh my god! Mitä? Sä kuulitko se ääne? No ei, kun se yhtäkkiä vaan teleporttas suoraan mun päälle. You will not kill my ally. Vittu. Last player standing. Ai mä tapoin sen. Sulla tulee se näyttö ne jutut, niin se tarkoittaa sitä, että Joru liikkuu lähellä. Niin katsi varautuu, että sit se vaan ilmestyy sit siihen. What? What the heck? Mä en tajua, miksi kaikkea en haluu. No tää on tämmönen vitu loser mentality tässä vitu pelissä. Jaa. En ymmärrä. On vittu 4-5. Niin. Eikä mitenkään silleen, että kukaan olisi nekin tosi ylivoimainen tai mitään. Laittaa se on. Viper. Spike down A. I have them. Enemy. Sake tulee tuot. Vittu mä näin sen. Nehtyn ampuu. Mä venää toi sake tulee tänne. Chamber teleportista ne piti. Ei ku haal, sinne haalsii sekin teleportissa. Haalsii? Mitä? Oot sä varma? No joo, kun tää sake oli siin double doors, niin sit kuuluu se teleportti ääni. Joo, kyllä sä olit oikeas. Mä tiedän missä se on nyt. Spike planted. One enemy remaining. Enemy spotted. Kato, täällä on hieno miekka. Joo, se on brain. Vanda. Haluatko sun aseen? Vaikka. Kiitos. Mihin? Missä sun elu on? Joudutko sä ostaa ability? En mä muista. No tästä myydä, sä voit ostaa mulle opi. En jouta. Okei, okay, sit mä ostan Marsalla. Oh my god! Mä muin sitä sake äsken päähän. Hyvää työtä. You want to play? Let's oh, play. Oh fuck. B. Shutting them down. Enemy suppressed. Ah, ne on kaikki siellä. Vittu. Miksi te pussaatte? Mä yritin vaihtaa paikkaa. Nyt mä oon ihan vitu yksin tässä. Voi pelottaa, mä otan yksi. Mistä ne rotatoimaa?
Ei vittu, sä et voi Chamber lähteä mun takaa rotatoimaan. Joo, ei ne täällä ole enää. One less. 30 seconds left. Vittu, miksi mä en osu sitä päähän? Ei vitu pissia, pissa Jeesus. Mistä nää hyppää? Miten vitusta on vielä elossa? Kyllä se ei oo sun siihen. Joo. Tää ansaitsis olla elossa. Sake on yks. One enemy remaining. Annoying fly. Se pyörii tolleen, se ei ainakaan tiedä, missä se on. Voi kake! Aika paljon rahaa. Saatko sä mulle opin? Joo, saatko sä mulle opin? Saahan me. Kill all your opponents. Tää jorulla ennen tappoi. Mä en edes oo vittu nähnyt sitä. Who's next? Ehkä... No se on taas tää pelottelemas mua. Joo, vittu! No niin, se joru on siinä. Hyvä. Nyt mä tapoin sen! Joo, yritä selviytyy. Spike planted. Ai saatan. Ei vittu! You will not kill my allies. One enemy remaining. Oh, hyvä. Ei se riitä. Mun ruussi kyllä meni loppuun. Niin munkki. What the heck? Switching sides. Kill them before they kill us. Mun ruussi kyllä meni loppuun, mutta ok. Jep, tää kusetusta, saatana. Gotta go! No, se pitää jäädä vaan niinku eloa. Sä voit vaikka laittaa Vallin stunni ja yrittää jotenkin te päästä sieltä vittuun. Joo. Mä heitän kyllä puukon tonne. Tonne nestiin. No en mä tarvi. No nyt luottaa nyt mukaan. No ehkä vielä tässä kohtaa. Mä otin sen vitun vandalisin välissä. Mä en tiedä miksi mä otin. Mä ajattelin, että ok, niin mun loppu ammot. Niin mä ei kuitenkaan saanut tapettua. Mä otan tästä aseen, mutta en mä ehtinyt. Korotaan läpi. Ei ketään oikein. Miksi toi sake lähti ton pommin kaa toi toiselle saitelle? Mitä en tiedä. Et sä voi mennä plantittää rauhassa. Player standing. Meillä on kyllä nyt vähän
deployed. Chamber midis. Ai vittu, siellä oli niitä monta. Chamberi 101. Mä kuolin. Vittu, mä ehtin. Mun ruudus mä ehdin ampuu, mut sit mä ei nähtäis tehtynyt kaapuri. Kikkeli. Boy, kikkeli. Mitä vittua? One enemy remaining. What? Last player standing. Ai saatana. Ai vähän hidas. Tuu sitten päähän. Ei näyttää murrus päähän, mut hyvä taso. Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage. Että sieltä me mennään. Enemmä kuoli Jorulle. Ampu muu. Sheriffi 50. Chamber midi nestes. Ai saatana. Tulee puukkoa 20 sekuntia. Tage 101. Kaikki on sit midis kuollut, saattaa tulla takaa joku. Takaa tulee. Ai saatana! Miten se osui muhun? Miten ne tiedät, että mä tuun kurkkaan? Ai saatan, tää on kun se laittaa tää tähtää. Ehkä mä käyn sikä tiedä. No se oli aika kaukana. En. Se ongelma on se, että sit ei pääse enää pois, kun se tähtää. Niin. Liikkuu niin hemmetin hitaasti, kun tähtää. Jotenkin katsoo siellä pro-levelin, niin kukaan ei tähtää. Mikäs on rahatilanne? 3600, okei. Ei oo oppi. On chamberin kyllä pitäis laittaa vähän. Järjestä. Vitsi perkele. Saat aina, kun siellä on siellä saitin. No näköjään. Joo, se saattaa olla noitten muka. En ite nähnyt, en oikein tiedä. Saat elas. Jep. Mistä se on? Missä? Yks kuoli. Se on vieläkin se kytki jossain siellä nurkassa. Niin. Ai saatana. Miten täällä on vieläkin valli? Se on meidän valli. Joo, se on meidän valli. One enemy remaining. Tässä aseita. On.
Vittu toi sage tuli tielle, mä en saanut sitä asetta. No voi kykkäri. Mä asuin sitä päähän. Salamat, thanks. Joo, mä... Okei. Okay. Se oli nopsa. Joo, mä iskatain tän vielä, kenellä on entä rahaa. Rupesin just katsoa, että kenellä ei ole rahaa. Vähä sulle se osti toi Lonos vai? Eikö toi Real Dead? Okay. They're suppressed. Älkää antako chamberi saa tappaa muuten Saulti. Mä asunkaan tää, ota vai korpi. Ai mä tein hiks, no, otetaan orpi silti. Asun takaa. No mä tee se mitään, kun käyti multin. Vittu! Mitä tää tekee? Se on vahinko. Saatko se orbi? Olisit vaan kuunnellut, mä oon ottanut sen orbin, niin kuin mä sanoin. Otitko se orbi? No en ottanut. Miksi? Tää on viides kierros. Ai oho, totta. Joo, never mind. Mun moka. Mä ajattelin, että mä ei saamaan sitä uutta enää. Ihan sama olisi. Siltä vaan ottanut sen. Me jäätiin kaikki, me oltiin kaikki siinä jumissa. You want to play? Let's play. Enemy suppressed. No niin, nyt sulla ei olekaan sitä ulti enää. Ota, kuinka mun flikit on. Oho. Spike down. Vitu nopee päähän. Spike down, B. No, se on saitil jo. Vittu, me voidaan mennä tonne, kun pommi on täällä. You will not kill my ally. Aha, sekin vielä. Pitääks joku pussaa? Video on niin vitu vaarallinen. Miten toi muka osu? Sä käytti chamberon. Varmaan saitille. Tulen. Pikku mä arvasin. Se oli siellä kikkimässä. Mulla ei ollu enää juttu. If I power down, restart me. You leave me for scrap, I'll kill you. Menee vähän tiukolle ottaa tää niitä niin kiinni. Vaikka meilläkin on Viper. Miks me menee näin huonosti? En mä tiiä. Koska... Joku aina lähtee randomisti jonnekin häiri paikkaan kuin muut. Vois, miten se tietää? Reloading. Do better. Reloading. Watch out. Miten vitus? Toi oli vitustikin päähän! Oho. Taas on vaikka paikkaa. Ai vittu, mulla ei olekaan pommia. Ah.
Keskittyis nyt sinne eteen, että päästä pussaan, vitu Viper. Ei tälleen. 30 seconds left. Mä toisin kyllä nyt takas B:lle. Toxins going up. Se on varmaan saite. Ota parempi ase, mene. Ei oo mitään syytä olla juoksematta. Voisiko esimerkiksi tää Viper ottaa vaikka pommi seuraavaksi? Se on tää ulti. Toxins going up. Toxins going up. Näin ihan vitun nopea ja sit se aloittaa. Lähtee jonnekin ihan muualle. On nyt se parempi ase. Ai se asia. Juokse. Se parempi ase. Toxins going down. Nice. Hyvää työtä. Hyvä real death. Need a drop. Voin nostaa sulla tän. Selamat, thanks. Kiitos. Mä oikeesti mä osuin sitä joru päähän vittu ekalla, mut vittu se ei laskettu. Mä en tiedä minne mä meen tää vitu fantomia nyt. Mä purkkaan tonne. Heidän puukon. Aha. Niin vasemmaa. Missä mun trade oli? Siinä on seinä edessä. Takaan. Last player standing. Spike down A. I have the spike. One down. Aika kauan odotti. Onneksi se tää tuli tuohon. Mä osun sen muka kertaa, kun sä tappu mut Stingeriä. 30 seconds left. Se oli joku line-upi. Toinen on mikä on hyvä, puolustaa ja sitten Viper käyttää ultia ja itse on Viper ja on ulti, niin voisin rajalla niinku ulttaa, niin sit se uusi ulti menee sen sisälle, niin se niinku se etenee silleen, et ne ei nää. Jep. Mä oisin ainakin äsken ampunut, tai mä oisin ehkä ottanut ton Phantom ja senkin mä oisin ampunut, koska ei nää treilee. Mitä tää tekee? Voi hyvä. Unohtiks se siinä toi? Sitten mun juttu. Se ei kuollu edes. Se ei myöskään saanut oppia, kun se oli tol toisen. Mikäs niitten rahatilanne on? Toi ja ei oppia. Oh, sit mä pärjään Marcelin midis. On kyllä nyt aika huonosti. Mä en saanut tappua varmaan 5 roundia. En mäkään. Mä vaan kuolen koko ajan. Ja myös pitää tuolla treidaassa. Chamberista yksi. Onko päässyt mukana? Olet nyt oppinut toi, että duelistille pitää painaa sitä tuplaveita, se on tosi hyvä. Mut nyt seuraavaksi pitää oppia, milloin. Vähän katsoa, mitä muut tää tekee. Kun mä en ole sun mukaan, niin mä en pääse sun mukaan. Aha. Reloading.
your best. One enemy remaining. Oh no, no! Fight. Fight's not over, you know. Tarek Sasa. Kuinka kehitysvammainen pelaisi? Ei se tää. Aika lähellä. Ehkä toi reaktio ja sit niinku tilannetaju vähän vielä vähän vaatii vähän hiontaa, mutta se tulee aikanaan. Mihin toi puoli? Vittu mä oon paskaa! Tuo on vittu vankarilla. Spike down A. Se on 12 taas. Ahaa. Ja tulee spawnista tulee 2. No nyt on sun clutch hetki. Kyl. Mä en tiedä mihin se on heittänyt. Mä en tiedä onks se tuolles. Jos se on täällä hallissa, niin se kuoliks saapuu. Oi, me. Se on parempi ajatko siellä. Ei oo tää, mutta okei. Katso vaan sen. Nyt on aika paha. Leo. Ainakin Viper on alhaalla. 30 seconds left. Vasemmalla katso. Joo. Tällä on katoa sitä spikea. Match point. I determined. No matter what. Joo, älä. Katso kaikkia ne muualle, mitä ei tiedä, mitä se tapahtuu tää muuta. Ai sä et saa asetta. Okei, okay, mä voin nostaa sulle aseen. Tässä, nyt. Charlie Mike, let's move. Sano, jos sä et saa sen. Mä saan tän Marshallin, se on good enough. Rotatoidaan. Nice. Ammu sitä vallia. En mä ammunut vallia. Näin sä ammuit sitä vallia. Ketä sä ammuit? One enemy remaining. Kun hammuin sellaisia paikkoja, mistä ois voinut tulla. Ah, okay. Missä? Tuolla niitä spawnis. Taas tää vitu Vandaa kädessä. Bad way to go. 11-12. Taaks aseen. Joo. Niillä on 4 ultia. Meillä on 1. Näitä puukon ja varmistaa, että toi chamber on nestis. Se nestys. Nyt mä asun mukaan. Saltpain tukaveen. Vittu kun mä en asu mihinkään. Reloading. Who's next? 117. Vittu mä asun sitä päähän, mutta se on vittu Phantom.
Oi, mä siirryin. Ah, se on väärä chamber. Sillä on ressi. Sun ruumis vaan lens. Your duty is not over. Hello, Paul. You want to play? Let's play. Mä muistan päästä 24. Vittu ku vituttaa saapu mua pääsampu 160. Last player standing. Tuo hyvä kulma tää saa käydä. Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. Ottaakohan jo opi? En tiiä. Voi vittu, tää seinä on niin perseestä. Mä en vitti ampua joku. Spike down A. Hellasta. Menikö se sinne? Vittuo! Last player standing. Seconds left. Menis jo, mitä odotat? Mitä merkitystä? 10 seconds left. On Vandaa, ei sun tarvi lataa tätä. Tässä on vielä vähemmän kuin te. Joko tapaat yhdestä tai sit saa tapaat neljästä. Tuossa laittu clap, tää oli 13-12. Breeze oli yks mun parhempia mappeja. No ei oo enää. Voi kikkare. Tää on vihatoin mappi. Niinku miksei tää